Jahas, tehdään vähän videon välillä. Katsotaan, jos saataisiin nyt tällä kertaa onnistuu tää. Niin, mennäänpäs tänne asuntoautoon pirtin puolelle. No, laitetaan toi ovi kiinni. Ei vedä niin pahasti. Joo. Täällä ollaan. Mä jo kertaalle koitinkin tehdä tässä video. Siitä vaan tuli niin totaalisen paska, että en kehtaa laittaa sitä näytille. Karkaa heti 10 tilaajaa. Mutta siinä oli ensin tämmönen Aero 360 kosteuden poistaja, minkä otin tässä auki, ja se oli kuljetusvaurioitunut. Se oli täältä paketin reunakin, oli oikein lytyssä. Ja kävin sen sitten tuossa naapuripitäjässä vaihtamassa Tokmannilta uuteen. Ja nyt mulla on tuossa sitten uusi tämmönen kosteuden poistaja. Näitä vanhoja mulla on 2 kappaletta. Näitä halpoja on nämäkin. Ja ihan toimivia. Tässä on ainut vaan se, että kun näissä on semmoinen 39. on ostanut näköjään. Niin siellä on semmoisia suolapusseja. No tässä ei nyt ole kuva. Mikä laitetaan sitten tuohon noin päälle. Tolle kohtaan. Noin. Ja sitten tämä kansi siihen päälle, niin ne on pikkusen turhan isoja. Se täytyy vähän niin kuin runtata muotoon ja toi kansi päälle, ja sitten kun se lähtee kerään kosteutta, niin se turpoo ja tämä kansi yleensä popsahtaa auki. Se on vähän semmoinen. Sitä ei oikein uskalla pitää muuta kuin tuolla lavuaarissa, tuolla hanskojen alla. Elikkä täällä. Oho, katso, heti alkoi käsitäräjää. Okei, joo, mutta siellä tosiaan, niin mä ajattelin, että mä vien tämän tonne talliin sitten. Siellä on se toinen mulla jo, mikä on muuten ihan vettä täynnä, se unohtui keväällä. Mä tyhjäsin sen ja se jäi sinne ja kävin katsoa, että miten se on niin hiton tumma niin kuin tuota saumaa vielä. Jotain, mitä mä etsin makitan laturia, niin vittu, sehän olikin vettä ja täynnä. Joo, mutta tämä pitäisi nyt ottaa auki ja katsoa, onko tämä ehejä. Ei nyt niin huono säkään voi olla, että 2 kappaletta olisi hajalla, että siinä on täyttö noita sisuskaluja. Ja. Tuossa kattelin, niin tämäkin täytyy laittaa oikein päin näköjään sinne, että tämä tummempi puoli. Telinettä vasten. Ei saa laittaa kirkaspuoli telinettä vasten. No joo, hyvä näin. Mutta joo, tässä on kausi nyt ajautuna asuntoautolla ja pikkusen tein yhteenvetoa. 2023 kilometriä. Dieseliä meni 324,5 litraa. Nyt on tankki täynnä, keväällä oli tankki täynnä, kun lähdin ajoon. Vähemmän kondensoi sinne kosteutta. Eli keskipolttoaineen hinnaksi laskin, että se olisi noin 1,67 €. Keskikulutus 13,39 €. Ja rahaa tähän ihan uuteen palo sitten 541,92 €. Eli no joo. Joo, mutta että 100 kilometriä tuli vähemmän nyt kilometriä, mitä tuli viime kesänä, eikä mulla nyt jäänyt muuta kuin ahvenisto jäi väliin. Tuli silloin vähän kipeänä, niin en päässyt lähteä. Mutta että kyllä siinä kierreltyä tuli jukulauta, niin. Seinäjoki, Botnia ringi. Kemora, Outokumpu, Alastaro,
sitten tuli käytyä Kuhmalahdella ja Kalelan konepäivät oli siinä. Vaikka miten. Kissan ristiäistä, niin kyllä siinä oli. Oli hieno kierrellä. Sinellä ja Artsilla kävi ja Mettämaniakin kävi moikkaamassa siinä. Ja silleen, että kyllä siinä niin kuin ihan mukavasti tuli kilometriä ja kiva kesä oli. Ei siinä mitään. Niin toista muuten piti sanomani vielä tuosta kosteudenpoistajasta. Niin. Alta 20 maksaa tuo kosteudenpoistaja ja tämä täyttöpakkaus, missä on 2 kappaletta näitä. Noita. Kiekkoja, niin se on sen 10 euroa. Että ei paha ja pysyy auto kuivana. Ja nyt kun saa tuon kasattua tuohon noin, niin. Sen jälkeen ajattelin, että mä lyön otsonoinnin päälle. Keväällähän mä otsonoittiin tämän auton kertaalleen, vai 2 kertaa nyt en muista. Täällä oli, kun onhan tämä nyt vanha auto, ihan 90-luvun lopulta, niin täällä on semmoinen vanhan autohaju, niin sillä se lähti pois ja tänne tuli paremminkin vähän semmoinen uimahallimainen tuoksu. Semmoinen vähän niin kuin kloorinoloinen tuoksu. Mutta se vanhan autohaju katosi kokonaan pois. Joo. Mutta se olisi tarkoitus laittaa. Ja sitten niin tuli otettua nämäkin. Nämä on muuten hiton käteviä. Liiketunnistimella olevia tämmöisiä. LED-valoja. Tää vessassa, kun menet sinne kun pimeetä, niin tää syttyy ja palaa, kunhan se nyt 30 sekuntia. Varsinkin syksyllä aivan ehdoton. Ja tää on tossa, kun tullaan sisälle, niin kun on hämärä, niin se sitten valaisee noi portaat. Itsehän niistä nyt osaa kulkea, vaikka missä kunnossa. Mutta että sitten välillä tuolla varikolla, kun on vähän voipuneita kavereita, niin näkevät, mihinkä astuvat. Mutta että näistä kannattaa aina ottaa paristot pois, ettei ne sitten hapetu. Joo, ne saa olla tuolla. Mutta, mä riipasen, nyt on auki. Ja katsotaan, onko se ehjä. Ei voi olla niin huono säkään, että olisi 2 perättäin hajalla, mutta katsotaan sitä kohta. No niin, joo, tää on ehjä. Täällä on ne salvatkin kiinni näköjään ja sehän edellisessä oli tää koko kansi oli auki. Tähän lähtee tosta näin auki. Tuohon laitetaan sitten tuo kiekko, tää tumma puoli runkoa päin. Niin toi on ehjä ja tää on tää kiekko, mikä tulee laitteen mukana, niin se on täällä paikoilla. Siinä oli kaikki nämä. No se näkyy huonosti. Tuossa on tuommoiset muovit, mitkä pitää tuon kiekon tuolla kuljetuksen ajan paikallaan. Nämä oli kaikki rikkonut tuolta ja tämä oli murtunut tämä kaukalon pohja. Eli se ei olisi pitänyt vettä enää. Tai tiivistynyttä kosteutta. Niin tämä nyt näyttää ihan ehjältä. Niin. Otetaanpas toi. Oho. Täytyy ottaa 2 kättä, että mä rikon mitään. Mitäs se näin helvetissä? Toi nyt on jo valmiiksi auki. Täytyykin, joo, mä väännän tonne. Täytyy 2 kättä ottaa. Katsotaas kohta. Lähti kuin lähtikin, mutta oli piukas. Voi hittolainen, että oli piukas. Täytyy vähän ruuvarilla avittaa, niin. No niin, nyt tää kansi ainakin lähtee hyvin tosta irti. Nääkin oli kaikki hajalla. No niin, joo, tää on täällä niinku pitääkin. Otetaan tuo klöntti pois. Niin, täällä on noi tommoset, tommonen tuki. Niin, se oli täältä päästä, niin kaikki nää oli murtunut ja tosiaan toi kuulun pohja oli hajalla, eli sitä ei olisi voinut käyttää. Tämä on täysin ehjä. Hyvä vain, hyvä vain.
Joo, elikkä aikamoinen muovihimmeliä tämäkin. Hihihi, sitä vielä tuohon saa. Täytyy ottaa taas pauseen ja pistää kaksin käsi. Noniin, joo. Kyllä se siihen meni, tää vaan on vähän eri muotoinen tää kiulu kuin toi kaulus. Niin. Lukitukset kymmeni paikoilleen. Tosta otetaan auki ja pistetään toi kivi sinne sisälle. Siinäkin tarvitaan taas kaksi kättä, että hetki pieni. No niin, nyt se on se kivi tuolla paikoillaan. Ja mahtuuko tämä menee tosta ja lukitukseen. No niin, helppo homma. Eli täältä takaa näkyy tuolta noin se kiven valkoinen osuus. Eestä päin siniin. Joo, aika mielenkiintoinen laite. Katsotaan, toimiiko tämä. Niin kuin silloin, kun mä tein video tuosta noin, niin jokuhan siinä elämää viisaampi ihminen sanoi, että yrität sitten maapalloa kuivata sille. Mutta että tuommoiset täytyy nyt jättää ihan omaa arvoonsa tuommoiset kommentit. Joo. Mutta se on nyt siinä ja siinä on sitten kolme kiveä vielä varalle. En tiedä kuinka toi. Mietin, että jos koittaisi laittaa piruttaan se tänne tuohon päälle vaakaan. Ei siinä mitään. Ei siinä ole idea. Se on hölmö idea. Hölmö homma. Mutta tulipa nuo ajateltu. Onkohan nää nyt niitä sinisiä ajatuksia, niin kuin havukkaalla ajattelijalla, kun on sininen toi pöytäkin. Joo. Juu, eli se saa nyt jäädä tohon kerään kosteutta ja. Minä availen täältä vielä noin loput kaapit ja laatikot jääkaappi auki ja sammuttelen valot ja laitan ton otsonoinnin päälle. Se saa olla kaikessa rauhassa täällä pari päivää ja sitten niin tuolla on jo vähän yläluodat raollaan. Noin kaapit täytyy kans avata ja antaa pari päivää olla työtakki tosta mukaan, ettei se jää suotta tänne. Tossa on noitten paristot noitten ledivalojen, ne täytyy viedä sisälle, hanska pois täältä. Ja kyllä se tästä. Nyt tästä toisi tulla vähän parempi video. Eihän tääkään nyt mitään Oskarilaatua ole, mutta kuitenkin, niin se eka oli ihan saisse. Mutta, jos nyt tästä jotain jotenkin piditte, niin peukkua kehiin. Ja sillä hyvä, niin. Pistetään toi tonne. Jee. Mutta, minä pistän otsonointilaitteen pöräjää. Se on hyvältä kaverilta lainassa. Ja. Eiköhän se tästä. Joo, oliko mulla mitään muuta vielä, mitä piti sanoa? Ei ole mitään muuta sanottavaa enää. Muuta kuin, että näihin kuviin. Toivottavasti tykkäsitte. Moikka!